Valitse pakka tulkintaan. Tänään me katsotaan, mitä heinäkuu tuo tullessaan. Tänään on viimeinen päivä kesäkuuta, kun mä kuvaan tätä, ja huomenna vaihtuu kuukausi. Mielenkiintoisia aikoja elellään astrologisesti, niin ajattelin, että olisi kiva katsoa heinäkuulle tulkintaa. Täällä olisi 3 vaihtoehtoa. Ensimmäinen pakka, toinen pakka ja 3. pakka. Voit pysäyttää videon, niin voit tehdä rauhassa sen valinnan, mutta valitse intuitiivisesti se, joka kutsuu sua luokseen. Siellä saattaa olla sulle viesti. Jos valitsit pakka numero 1, tämä on sun viesti. Lähdetään kattoo. Mitä heinäkuu tuon pakalla numero 1? Täällä on pakan pohjalla tällainen melko tuskastuneen oloinen tyyppi, joka tuntuu, että ehkä vähän yliajattelee ja ei oikein näe sitä niin kuin tulevaisuuttaan jotenkin kauhean valoisasti. Täällä on myös yöllisten ahdistusten kortti, eli saattaa öisin olla jonkunlaista ahdistusta ja jotenkin huolia ja murheita pyörittelee silloin aamuyön tunteina, kun ei saa unta, ja jotenkin tulee mieleen myös, että tämä kuumuus voi vaikuttaa siihen, ja nyt viime yönä oli täysikuu, mikä ainakin omalla kohdalta vaikutti tosi paljon siihen, että ei saanut oikein nukuttua, niin silloin ne ajatukset on jotenkin tosi paljon voimakkaampia ja sellaisia niin kuin jotenkin tuskastuttavampia silloin aamuyöllä, kun niitä ajattelee ja tuntee niitä fiiliksiä siellä. Mutta onko niin, että sitten päivällä oot kuitenkin tosi jotenkin iloisin mielin ja semmoinen positiivinen ja hyvän tahtoinen ja kiltti, semmoinen hyvä sydäminen. Jotenkin sellainen fiilis mulla tulee susta. Ja jotenkin haluaa kaikille vain hyvää ja jotenkin ehkä tulee mieleen myös sitä, että onko joskus käytetty vähän sitä kiltteyttä myös hyväksi. Se usein saattaa olla hyväsydämisten ihmisten semmoinen riesa, että sitten ihmiset jotenkin pitää sitä semmoisena heikkoutena ja alkaa niin kuin sitten hyödyntää sitä omissa tarpeissaan jotenkin jollain tavalla. Mutta jotain ahdistuneisuutta siellä kyllä on, varsinkin öisin. Sitten täällä näkyy tällainen muutosenergia. Voi olla, että sä nyt heinäkuussa työstät sitä sun muutosta jollain tavalla. Jotenkin, että sä oot ehkä ollut siellä sellaisessa kotelossa tai oot paraikaa siellä kotelosvaiheessa ja niin kuin jotenkin semmosessa vähän sulkeutuneessakin ympäristössä, että pystyt niin kuin saada sen tilan kasvaa ja kehittyä.
mutta sä koko aika työskentelet itses kanssa ja varmaan heinäkuussa jatkat tätä työskentelyä nyt niin kuin kokonaisvaltaisemmin. Ehkä siellä saattaa olla lomaa tai muuta taukoa töistä tai muuten vaan jotenkin vapaampaa aikaa, niin pääsee niin kuin perehtymään siihen kunnolla. Ja kuulen, että jotenkin tarot-tulkinnat antaa sulle voimaa ja saat niistä jotenkin sellaista eliksiiriä jatkaa eteenpäin. Mulla on itselläni ollut ihan sama juttu siinä kohtaa, kun muutosta tekee, niin tarot-tulkinnoista saa sellaisia oivalluksia ja sellaisia niin kuin jotenkin suuntaviittoja siihen, että mihin päin ajatukset alkaa liikkumaan ja kulkemaan, niin niistä voi olla todella paljon myös hyötyä. Sitten täällä on tämä Seven of Voices eli miekkojen 7, mikä kertoo siitä semmoisesta rehellisyydestä itseään kohtaan tai jotenkin mä näkisin sen, että tässä tulkinnassa se tuntuu siltä, että nimenomaan sitä itseään kohtaan rehellisyys. Voi olla, että siellä on jotain sellaisia niin kuin asioita, joita sä et ole pystynyt ihan rehellisesti kohtaamaan itsessäsi. Että jotain juttuja, mitkä sä oot ehkä painanut vähän villasella tai jotenkin sivuuttanut ne, niin niissä voisi löytyä jonkunlainen ratkaisu tai avain siihen sun seuraavaan niin kuin henkisen kasvun teemaan. Mä luulen, että tämä liittyy jollain tavalla sun feminiinisyyteen, feminiiniseen puoleen ja sellaiseen niin kuin elämästä nauttimiseen. Ja voisiko tässä olla niin kuin sakran energiaa ja sitä solar plexus sakraa, eli sellaista niin kuin luovuutta ja itsevarmuutta nämä 2 sakraa edustaa. Jotain siltä alueelta. Voiko sulla olla jotakin naiseuden haavoja tai äitihaavoja tai jotain feminiinissävytteisiä haavoja. Jotenkin se sun feminiinipuoli siellä itsessäsi niin on niin kuin tosi haavoittuvainen ja ehkä sä jotenkin kiellät tämän puolen itsestäsi tai jotenkin sun on niin kuin vaikea nähdä sitä niin kuin millä tavalla se voisi suhun vaikuttaa, mutta tää niin kuin jotenkin kertoo mulle sen, että tässä on niin kuin jotakin sillä osa-alueella. Ja sitten täällä on tää miekkojen ässä, mikä kertoo sellaisista uusista ajatuksista ja ideoista. Mulla tulee tästä mieleen semmoinen lataus, että saatkohan sä viestejä jotenkin henkimaailmasta ja sellaisia latauksia sun tueksi tässä muutosmatkassa. Täällä tuntuu nyt niin kuin heinäkuussa tulevan sellaista ja sä saat siitä jotenkin uutta semmoista niin kuin mielenvoimaa. Toi mua kiinnostaa katsoa toi Lovers, eli tämä, näkyyköhän nää nyt siellä. Mä nostan näitä vähäsen, niin nää näkyy myös nämä alakortit. Miksi The Lovers? Täällä näkyy nyt jokinlainen niin kuin rakkaussuhde, mutta tää ei nyt ihan aukea, että saatko sä niin kuin vision tästä rakkaussuhteesta? Tuli myös tällaiset kortit. Ootko sä manifestoinut jotakin rakkaussuhdetta viime aikoina ja jotenkin se vaikuttaa sun mieleen silleen
positiivisella tavalla, silleen niinku semmoisella mieltä kirkastavalla tavalla. Mulla tulee mieleen, että jos on tosi synkkää aikaa ja jotenkin semmoista niinku, tosi semmoista ahdistavaa tunnetta, niin saatko sä jotenkin voimaa siitä, että sä niinku, joko tää Emperor voi tarkoittaa jotakin miestä tai maskuliinista henkilöä, että sä saat voimaa siitä, että sä niinku häntä ajattelet, tai sitten sä haaveilet jostakin tulevaisuudessa tapaavasi jonkun ihmisen, kuka edustaa tällaista maskuliinista puolta, ja saat siitä niinku sellaista voimaa jotenkin jatkaa eteenpäin. Musta tuntuu, että tässä oli nyt tämmönen niinku tulkinta siitä, kuka sinä olet. Me voitais katsoa nyt toiset kortit ja katsoa, että mitä se heinäkuu tuo tullessaan. En yleensä otan noita käänteisiä, mutta tää musta tuntuu, että tää on niinku käänteisenä tää mikä oli siinä tai ensimmäisessä jaossa. Näyttää, että heinäkuun aikana sä alat saamaan jotenkin vähän sitä sellaista niinku näkemystä siitä sun tulevaisuudesta paremmin esille. Jotenkin, että se alkaakin niin kuin näyttäytymään sulle erilaisin tavoin, että ei ole niin kuin mitään hätää ja sellaisia toivon ja valon pilkahduksia alkaa tulla heinäkuun aikana. Se ehkä alat katsella sitä kumppaniehdokasta tai jotenkin uteliaasti etsimään tai uteliaasti niin kuin kohtaamaan tämän kumppaniehdokkaan. Ja se niin kuin avaa sun silmiä hiukan tässä kuussa. Nyt ei näytä niin yhtään niin negatiiviselta, mitä toi niin kuin alkutilanne näytti jotenkin aluksi, että oli tosi sellaista tuskasta ja niin kuin vaikeaa ja transformaatiota ja semmoista, mutta tässä niin kuin näkyy nyt heinäkuun ajalle jotenkin sellaiset niin kuin tosi positiiviset kortit. Täältä tuli tämmönen vielä pakan pohjalla, mikä kertoo siitä omasta voimasta ja semmoisesta tosi niin kuin itsessään hyvin viihtyvän henkilön energia, joka on niin kuin tehnyt sitä työtä ja sitten on saanut sen niin kuin jotenkin palkkioksi sen hyvinvointinsa. Se mulla tästä tulee mieleen. Ja täällä on sitä runsautta, nämä kukkaset kuvaa sitä runsautta ja tuolta se universumi tarjoilee tälle ihmiselle tänne. Ja hän niin kuin säteilee tätä valovoimaisuuttaan ympäristöönsä. Ja miekkojen kuningatar täällä kertoo mulle sitä, että on pidetty niistä omista rajoista kiinni ja on niin kuin tosi semmoinen selkeä se visio jotenkin siitä, mitä niin kuin elämältään haluaa. Ja tämä sauvojen 3 taas kuvastaa sitä, että aletaan niin kuin lähteä taas liikkeelle, tutustumaan siihen maailmaan ja matkustaminen saattaa olla joillekin semmoinen tapa jotenkin hiljentää se mieli ja rauhoittaa sitä niin kuin kehoa. Et matkustamisesta saattaa olla sulle iloa, mutta ylipäätään semmoinen niin kuin tutkimusmatkailu, että ihan vaikka vaan johonkin eri ruokakauppaan, missä et yleensä käy, niin
lähet seikkailulle ja niin kuin, ihan vaikka toillastakin jotain pientä, niin kuin, että jos on ollut vaikeuksia lähteä vaikka liikkeelle tai muuta, niin alkaa niin kuin pikkuhiljaa jotain tollaisia tekemään. Tai sitten isompia, että lähtee käymään jossain ulkomailla, mikä sitten taas antaa niin kuin ihan toisenlaisen perspektiivin kaikkeen. Että ihan saat niin kuin itse päättää, että mikä se on se sun asteikko sille, mutta että jollain tavalla niin kuin lähtisi sitä maailmaa silleen uudelleen tutkimaan ja tutustumaan. Joo, aika niin kuin positiiviselta näyttää heinäkuu. Mikä tää on? Tää on sauvojen lähetti. Jotenkin mulla tämän pakan sauvojen lähetistä tulee aina mieleen toi semmonen niinku tosi vahva semmonen luova energia ja luovat ideat ja semmoinen inspiraatio. Niin sitten kun tässä on niinku tää tähtikortti tuli kuvastaa sitä, niin mun mielestä tää niinku kertoo siitä, että saat niinku sellaista jotain latausta sille, että niinku, mitä sä voisit alkaa luomaan. Ehkä jotenkin siitä sun niinku parantumisesta käsin. Et jos sulla on joku sellainen idea, mitä sä oot niinku pyöritellyt mielessäsi, että vaikka kirjoittaminen tai maalaaminen jotenkin niinku tehdä näkyväksi sitä sun matkaa ja sitä sun kokemaa niinku kaikkea tuskaa ja surua ja kaikkia, mitä sä oot käsitellyt, näitä erilaisia tunteita, niin heinäkuu voisi olla hyvä aikaa sille. Täällä oli vielä pohjalla tää sauvojen S, mikä kans kertoo sellaisesta inspiraatiosta ja luovasta niinku, energian virtauksesta ja siitä aloittamisesta. Jotakin aloitetaan. Ehkä sä aloitat nyt heinäkuussa jotakin tällaista luovaa. Oi. Mulla tulee tästä heti mieleen, että tää on niinku, näkyyks nää sinne? Et suru ja tää näkyvyyskortti tulee yhdessä, että tullaan sen surun kanssa näkyväksi niinku maailmalle. Ehkä sä päivität jotain someen siitä tai jotenkin kerrot sun läheisille tarkemmin siitä tai jotain vastaavaa, mutta niinku sä tuot sitä niinku julki enemmän, että se ei ole enää niin yksityinen asia, vaan että sä oot valmis nyt puhumaan ja jakamaan siitä maailmalle ja ehkä voit auttaa sillä tavalla jotakuta toista, kuka käy samaa läpi. Se on kyllä hirmu tärkeää, että meillä on niitä vertaistuellisia jotenkin kohteita siinä elämässä. Sitten täällä on pakan pohjalla vielä tää Maljojen 9, mikä kertoo tosi semmosesta täyttymyksellisestä elämästä, täyttymyksellisestä elämästä ja semmosesta niin kuin, semmosista niin kuin, manifestaation tuloksista. Ehkä sä saat manifestoitua jotakin heinäkuussa todeksi. Tää on niinku tosi positiivinen viesti, tää kortti. Että se niinku istuu tuolla kristallien keskellä ja jotenkin balanssissa ja virtaus vaan käy, että alkaako sulla manifestaatiot nyt tulla sitten elämään, kun sä oot tehnyt tämän niinku työn ja vaikean matkan, niin silleen mä tän näkisin. Okei, mä päätän tämän tulkinnan tähän. Kiitos kun kuuntelit ja kiitos kun katsoit ja jätä kommenttia, jos resonoi ja
toivottavasti kuullaan seuraavissa tulkinnoissa. Moikka! Moi pakka numero 2. Tässä on sun tulkinta. Mitä heinäkuulle odotettavissa? Vaihtoehto numero 2 valitsijoille. Mä otan nyt käänteisiä tässä videossa. Tähän alkuun tulee tää tsekkaus siitä, että osuuko tää tulkinta sun energioihin. Eli jos tää kertoo susta, niin voit jäädä kuuntelemaan, mutta jos tuntuu, että tää ei niinku yhtään resonoi, niin sä voit etsiä sitten toisen pakan viestin. Okei, miksi Six of Pentacles? Näkyykö se tosta? Nostetaan näitä vähän ylöspäin. Noin. Okei, mulla tulee ekana mieleen tästä sellainen antelias ihminen. Semmoinen, joka niinku omistaan jakaa muiden kanssa ja haluaa auttaa muita. Ja jotenkin mä näen täällä sellaisen niin kuin pariskunnan, joka on tosi niin kuin samankaltaisia, että heillä on niin kuin tosi semmoinen kirkas mieli ja semmoinen niin kuin ilmaelementtien hallitsema kartta. Eli vaaka, vesimies tai kaksonen. Tai sitten se voi tarkoittaa sitä, että sulla on tosi vahva feminiininen ja maskuliininen puoli tasapainossa itsessäsi. Eli on niin kuin työstetty sekä sitä feminiinistä että sitä maskuliinista puolta ja ne on nyt silleen tukevasti jotenkin kietoutunut yhteen ja sä pystyt niin kuin nopeastikin vaihtamaan niitä rooleja toiseen ja tähänhän sitä niin kuin pitäisi pyrkiäkin, että se maskuliini ja se feminiini toimii niin kuin sulassa sovussa siellä sussa, koska meissä kaikissa on sitä maskuliinista ja feminiinistä energiaa, se on ihan sama mikä sun sukupuoli on. Niin jotenkin se, että siihen olisi hyvä pyrkiä, että ne toimis siellä niin, ettei kumpikaan joudu toisen varjoon liikaa. Toki meissä on varmasti näin, että jompikumpi on voimakkaampi, mutta se tasapaino itsensä kanssa usein tulee siitä, että nämä puolet on toistensa kanssa niin kuin tasapainossa. Sussa on myös semmoinen hulvaton ja iloinen puoli, mikä jotenkin semmoisella räiskyvällä luonteellaan tai jotenkin tarttuvalla naurullaan valaisee koko huoneen astuessasi sisään. Ja sut kyllä huomataan. Sut usein huomataan. Mulla tulee nyt jostain syystä sitten, tai no mistähän syystä, kun täällä on tämä vaaka, mutta että vaaka tulee mieleen tästä, että nyt kun täällä oli nämä ilmamerkit, että voisiko sun kartalla olla hallitseva toi merkki vaaka. Mutta jotenkin vaasta sitten taas tulee mieleen semmonen niin kuin diplomaattinen ja semmonen niin kuin, no en tiedä. Vaasta ehkä sanotaan, että onko ne tasapainoisia, mutta onko ne sitten niin tasapainoisia? Mulla on muutama vaaka ystävä, enkä mä oon ihan varma, että onko ne niin tasapainoisia aina, mutta ihania ne on. Ja jotenkin sellaisia, että ne niinku
puntaroi kaikki asiat perusteellisesti ja miettii, että kaikkien vaihtoehtojen niin kuin kaikki puolet ennen kuin tekee päätöksen. Ja sen takia siinä päätöksenteossa kestää niin pitkään, että siinä pitää niin kuin käydä kaikki puolet läpi yksityiskohtaisesti ja yliajatella ja analysoida ja kaikki mahdolliset. Ja sitten, no en mä tiedä, onko se sittenkään hyvä. Ja niin kuin, se on niin kuin vaan perusluonnetta, niin mulla tulee sustakin nyt mieleen, että olisiko sulla jotain tämän tyyppistä sitten siellä olemassa. Mutta Vaakahan on ilmaelementin edustaja, joka mun mielestä on niinku semmoinen sosiaalinen ja eteenpäin katsova, positiivinen energialtaan. Joo, hyvä energia tulee susta. Tosi hyvä. Sitten täällä näkyy sellaista, että on lähdetty eteenpäin jostain vähän niin kuin kurjemmista ajoista ja jotenkin kasvatettu sitä sellaista perustaa sille elämälle uudestaan. On ehkä jotain muuttoa voinut olla tai jotain vaikka niinku, miksi mulla tulee mieleen, että paluuta takaisin Suomeen jostain ulkomailta tai sitten jotain, mitä tahansa se muutos onkaan ollut, niin se on ollut vähän hankala se muutos ja se muuttaminen, mutta sitä on kuitenkin lähdetty sitten perustuksia luomaan johonkin uuteen paikkaan ja alettu pikkusen jo juurtua sijoilleen, että tässä näkyy nämä juuret, mitkä täällä maan alla menee ja jotenkin se alkaa niin kuin pikkuhiljaa tuottaa jo tulosta täältä, että hitaasti, mutta varmasti kuitenkin, niin kuin, että se sieltä kyllä tulee se kasvu aikanaan. Et ehkä sellaista kärsivällisyyttä opettanut sulle paljon. No mites sitten The Wheel ja Six of Cups? Tuntuu, että sä oot elämässä aika paljon tasapainotellut. Et sua on heitelty vaikka mihin suuntaan ja oot niin kuin menneisyydessäsi joutunut hakemaan sitä tasapainoa uudestaan ja uudestaan jotenkin elämässä. Mutta sitten sulla on myös sellaisia onnekkaita sattumia ollut mukana, mitkä on sit niinku pelastanut sut näistä niinku tilanteista tosi usein. Ja mä kuulen, että tää on niinku henkimaailma, mikä on sun niinku selustaa siellä turvannut ja oot saanut silleen vähän semmosia niinku elämän lottovoittoja niin sanotusti siinä, että oot niinku päässyt pinteestä välillä täpärästikin ja jotenkin tai muuta vastaavaa, että on tullut tilanteita, missä sitten olisi voinut käydä huonosti, mutta sitten ei niinku käynytkään juuri mitään ja tämän tyyppisiä jotenkin juttuja sulla menneisyydessä saattaa olla, mutta että vaikutat tosi sellaiselta seikkailunhaluiselta ja semmoiselta niinku eteenpäin menevältä tyypiltä. Joo. Kiinnostaa nähdä, että mitä heinäkuu tuo sulle mukanaan. Katsotaas. Okei, täällä on Four of Pentacles, The Chariot, King of Pentacles ja Knight of Wands. Sun heinäkuu näyttää sellaiselta, että sä jätät taaksesi sellaisen tietynlaisen pidättäytyväisyyden. Joo. Aletaan niin kuin mennä eteenpäin ja tulla näkyväksi.
onko niin, että sä oot nyt viime aikoina, kun sä oot niitä juuria kasvatellut, niin sä oot ollut vähän siellä vetäytyneenä sinne omiin oloihisi tai jotenkin vähän pidättäytyväinen, että ei ole niin kuin antanut itsestään hirveästi muille. Ja jotenkin, että nyt heinäkuussa sun olisi tarkoitus sitten lähteä sen olotilan kanssa eteenpäin. Se voi tuntua siltä, että se on vähän epämukavuusalueelta poistumista. Vähän sellaista niin kuin kylmään veteen hypätään ja ensin se on tosi jäätävän kylmää ja ihan hirveätä ja haukkaa happea ja että en mä pysty tähän, mutta sitten yhtäkkiä se vaan niin kuin helpottaa. Että sitten se onkin ihanaa ja se on lämpimältä tuntuu ja että siellä onkin sit viihtyy niin pitkään, ettei haluaisi lähteä pois ollenkaan. Jotenkin semmonen niinku fiilis mulla tästä tulee. Mutta jos se, että sä olit tosi seikkailunhalunen ja semmonen menevä tyyppi, tai ainakin vaikutit siltä noiden korttien perusteella, niin tää vauhti on varmaan sulle ihan tervetullutta myös. Että tommosen niinku rauhallisemman ja hitaamman aikakauden jälkeen sä pääset taas etenemään ja jotenkin vauhdikkaammin silleen lähtemään kohti sun päämääriä tai unelmia. Mulla tulee tästä King of Pentaclesista ja Page of Swordsista mieleen sellainen, että jotenkin oot sä niinku vähän tutkaillut niitä sun sellaisia raha-asioita tai jotain sellaisia. Ehkä sä oot niinku miettinyt sitä, että millä tavalla sä käytät rahaa ja mihin sä sitä käytät. Ja jotenkin niinku tutustunut ehkä vaikka johonkin jopa sijoittamiseen tai johonkin vastaavaan ja sua niinku kiinnostaisi kauheasti tämmöiset asiat. Niin ehkä tää niinku energia sit jatkuu tässä heinäkuussakin, että sä pääset sitä niinku jotenkin vielä syventämään ja jotenkin löydät ehkä jotain uusia niin kuin kuulen, että tilejä somessa, mitä seurata tai jotain, mistä sä saat semmoista niin kuin uutta ideaa tai täällä on nämä hehkulamput, mitkä kertoo siitä, että on niin kuin jotain uudenlaista ideaa tulossa. Ja tässä tää lukee tätä kirjaa niin kuin samalla kun tuossa lentelee ton rotkon yli. Et ihan kun se niin kuin nostaisi sen yläilmoihin sen niin kuin ajatusten voima. Mutta sitten täällä on myös toinen puoli, sitten tämmönen romanttinen puoli, mikä kertoo jotenkin siitä, että on sellaista niin kuin intohimoa ja liekkiä ja jotenkin inspiraatiota kohdata se toinen ihminen, joko sun nykyinen kumppani tai tuleva kumppani tai ehkä sä etsit vielä kumppania, niin sulla alkaa niinku löytyä semmonen fiilis taas uudestaan, että et vois alkaa vähän niinku tsekkailee näitä muitakin ihmisiä silleen, että muutakin kuin jotenkin oma itsensä energioissa olla, vaan että sulla on kuitenkin se tunne-elämä siellä tosi tasapainossa ja sulla on se semmoinen seesteinen olo, niin se voisi olla niin kuin hyvä hetki myös siinä kohtaa sitten, tai niin kuin kuulostaa tosi terveeltä siinä kohtaa alkaa sitten etsimään sitä niin kuin kumppania tai muuta säpinää, mitä se nyt ikinä sitten sulle onkaan. Mutta jotain tällaista niin kuin saattaa heinäkuussa vähän viritelmiä tulla tai ainakin ajatuksia siihen suuntaan, että josko sitä vaikka joskus olisi. Mä haluaisin tähän loppuun vielä ottaa yhden semmoisen selkeyttävän kortin. Minkälainen heinäkuu on tulossa? Joo, sä jatkat niitä juurien kasvattamista siellä, mutta et sit lähdet kuitenkin jo samalla niin kuin tosi nopeasti eteenpäin. Et sä yhdistät nämä kaksi asiaa. Et sä oot niin kuin
kasvattaa niitä juuria siellä rauhassa, mutta sit sä voit niinku samalla mennä myös eteenpäin ja tutkailla näitä muita mielenkiinnon kohteita ja tuoda siitä semmoinen hyvä kokonaisuus sun elämään. Mä jätän tämän tulkinnan nyt tähän ja kiitän sua, että kuuntelit ja olit mukana ja jätä tonne tykkäystä ja kommenttia, jos resonoi ja tervetuloa mukaan taas uudelleen. Moikka! Moikka Pakka 3. Tässä on sun tulkinta. Eli ensin katsotaan, minkälaisissa energioissa sinä olet. Jos tää resonoi, niin jatka tulkinnan kuuntelemista, mutta jos ei yhtään tunnu siltä, että tää ei osu suhun ollenkaan, niin ehkä sitten muissa pakoissa on sulle viestiä. Okei, Pakka 3 energiat. Se tuli sieltä suoraan. En ota käänteisiä. Joo, ja pakan pohjalla on miekkojen 2. Laitetaan se tähän. Mulla tulee ensimmäiseksi tästä Malinen 7 mieleen, että taidat olla sellainen haaveilijaluonne. Sellainen, joka haaveilee paljon ja koko ajan. Jotenkin semmoinen kalojen energiafiilis tulee tästä, että uppoudutaan herkästi sinne mielikuvitusmaailmaan ja jotenkin ei ehkä haluta niitä elämän realiteetteja kohdata välttämättä tai sitten yritetään paeta sitä niin kuin jotain semmoista vähän ehkä kurjempaa elämää tai elämän tilannetta sinne haaveiluun. Mutta et oot niinku kova tekee töitä, että sulla on joku tämmönen todella niinku mielenkiinnon kohde, mihin sä tykkäät keskittää sun energian, tää työnteko. Ja jotenkin ei ole tullut niinku kauhean helposti se, että sen on löytänyt sen niinku oman juttunsa. Että oot joutunut kokea semmoisen aika ison niinku muutoksen jotenkin siinä, että oot niinku saanut sen tai löytänyt sen niinku oman paikkas siinä työelämässä. Joo, sellaisen mä täällä näen. Oot ehkä niinku perusluonteeltas aika sellainen pidättäytyväinen ja jotenkin tarkka niistä rahoistasi. Tykkäät niinku katsoa, että mihin ne menee ja jotenkin laskee silleen säntillisesti ne jotenkin silleen pitää niinku aisoissa se rahan käyttö. Tai sitten päinvastaisesti sun saattaa olla sitä, että se on ihan holtitonta se rahan käyttö ja sun olisi hyvä saada se hallintaan ja kuriin. Sekin voi olla vaihtoehtona. Musta tuntuu, että siellä on sekä että kuuntelijoissa. Musta tuntuu, että siellä on sekä että katselijoissa sitä, että miten tämä jakautuu. Olet joutunut jättämään jotakin elämänvaihetta taaksesi. Mun tekisi mieli katsoa, että mihin tämä Maljojen 8 liittyy. Vai ootko sä jättänyt taaksesi sen, sä oot jättänyt taakse sen kitsailun. Sun ei tarvi enää jotenkin
laskea niitä pennejä. Ehkä tää sun työnteko on tuottanut tulosta ja sulla on niinku jotenkin hyvin asiat siellä taloudellisesta näkökulmasta ja sä oot voinut jättää tämän niin kuin kitsastelun taaksesi, koska täältä tuli maljojen 10, mikä kuvastaa tosi semmoista onnellista elämää ja sulla saattaa olla tosi hyvin asiat jotenkin siellä nyt. Että sä oot ennen elänyt tällaista jotenkin tosi semmoista niinku köyhää ja semmoista niinku vähän epävakaata elämää taloudellisessa näkökulmassa. Mutta nyt sulla on niinku tilanne tosi hyvin ja sä voit olla niinku tyytyväinen ja onnellinen siitä. Tuntuu, että sä oot aika nopea sun liikkeessäsi. Tää saattaa aiheuttaa välillä hieman semmosia kaaostilanteita ja konflikteja. Ehkä sä oot suorasanainen ja ihmiset helposti saattaa sitten ottaa itteensä näitä sun sanomisia, jos se osuukin tosi arkaan paikkaan, niin se sitten saattaa niinku hankaloittaa vähän sitä niinku kanssakäymistä joidenkin ihmisten kanssa. Miksi miekkojen 5? Mut sit sä oot kuitenkin semmonen niinku itsevarma ja lämmin sydäminen ihminen, kun sut oppii tuntemaan. Ja sulla on kova tahtotila päästä jotenkin eteenpäin elämässä. Joo. Ja jos tää resonoi, niin lähdetään kattoo sulle, mitä heinäkuu tuo mukanaan. Täällä tulee sellaista tasapainoa ja harmoniaa ja semmoista niinku enkelienergiaa myös. Joo. Jotenkin, että enkelit haluaa antaa sulle jotakin heinäkuussa. Tuossa kun mä sekoittelin näitä kortteja, niin mulla tuli joku biisi mieleen, Kuu ja tähdet. Jotenkin se menee sille, että kuu ja tähdet taivaalla, sun toiveesi toteutan. En edes muista, kenen biisi se on, mutta tää niin kun lähti mulle mielessä soimaan, niin ehkä enkelit haluaa tuoda sulle jotakin nytten heinäkuussa ja antaa vuorostaan sulle, kun sä olet antanut niin paljon muille. Tämä saattaa tulla semmoisena konkreettisena asiana, uutena alkuna tai uutena semmoisena materialistisena juttuna sun elämään. Ja tää helpottaa sitä sun olotilaa huomattavasti. Joo. En tiedä, voiko olla rahasta kyse, mutta jotenkin tuossa alkutulkinnassa puhuttiin siitä niin kuin kitsasta elämästä ja siitä, että on niin kuin onnellinen nykyään ja että on niin kuin onnellisessa asemassa, näin mä sen luin, mutta onko siellä sitten kuitenkin sitä ollut, että on niin kuin vähän semmoista niin kuin epävarmaa ja semmoista ollut se elämä, mutta nyt sitten siihen halutaan tuoda sitä helpotusta. Että alkaa ne raha niin kuin virrat virtaamaan ja saadaan sellaista niin kuin runsaampaa elämään vaihetta käyntiin. Kun tämähän on niin kuin aloitus, niin tämä käynnistää jotakin. Että voiko olla, että sä saat sen uuden työn tai vaikka tuon palkankorotuksen siellä,
mikä sitten niin kuin käynnistää tämän runsaamman aikakauden. Tai mitä tahansa muuta se nyt voi ollakaan. Tämä on ollut tosi opettavaista sulle tämä elämänvaihe. Vähän struklailla menemään, että oot joutunut tasapainottelemaan oikeasti sen niin kuin rahan kanssa ja sen niin kuin taloudellisen niin kuin ahdingon kanssa. Mutta sitten se on niin kuin samalla opettanut sulle tosi paljon niin kuin susta itsestäsi ja semmosesta pärjäämisestä ja siitä, että sä voit olla onnellinen joka tapauksessa. Että sekin on niin kuin valintakysymys. Joo. Se on tuonut sulle parantumista. Ja sä jatkat edelleen sitä parantumista heinäkuussa. Ja jotenkin sun ehkä semmoset alitajunnan ohjelmoinnit tulee nyt heinäkuussa niin kuin käsittelyyn. Että sä saat niitä sun uskomuksia siihen rahaan liittyen käsiteltyä. Joo. Tää onkin aika rahapainotteinen tulkinta. Täällä on paljon lantteja. Ja täälläkin on lantti. Joo, ja siis tää lanttien lähettihän kertoo tosiaan siitä, miten tutustutaan siihen, miten sitä runsautta jotenkin luodaan elämäänsä. Oot sä käynyt jotenkin manifestoimaan tätä sun elämässä ja jotenkin harjoitellut sitä ja suunnitellut sitä ja opetellut sitä. Tuntuu, että tää voiko tää enkelin apuuntulo jotenkin vaikuttaa siihen. Otetaan vielä pari korttia, kun musta tuntuu, että mulle jää itselle kysymyksiä ja mua kiinnostaa tietää, että mitä tapahtuu heinäkuussa. No täältähän tuli lanttien 10. Ja nyt kun me on rahasta puhuttu, niin rahavirtaustahan sieltä on tulossa. Tätä ei nyt voi sen selkeämmin enää sanoa jotenkin tässä tulkinnassa, että jos tää resonoi sulle, niin tämähän on tosi hieno juttu. Sä pääset suunnittelemaan sitä tulevaisuutta tämän rahavirtauksen avulla ja sä oot ihan täysin oikeutettu siihen, että sä oot kärsinyt tarpeeksi siitä sun tilanteesta. Sä oot ottanut ne opit siitä itsellesi ja kehittynyt ihmisenä ja jotenkin kasvanut siitä huolimatta ja löytänyt sen onnellisuuden siitä huolimatta, että sulla on köyhät ajat, niin sehän on jo itsessään ihan mielettömän suuri voitto. Mutta se varmasti helpottaa sun elämää kovasti tää rahallinenkin apu. Et ota nyt vastaan kaikki se hyvä, mitä universumi haluaa sulle tuoda. Ja mä kiitän sua, että kuuntelit tämän tulkinnan. Ja toivon, että jätät tykkäyksen ja kommentin, jos se resonoi. Ja toivon, että palaat uudestaan näiden tulkintojen pariin. Moikka!